Oho! Miten se siihen lensi? No niin, terve vaan kaikille pitkästä aikaa. Tässä on pari viikkoa vierähtänyt ja en oo kerennyt kuule itseäni. Isi piipä tähtä isi. Niin on. En oo kerennyt tässä itseäni asettamaan kamera eteen. Pari aika kiireistä ja hullua raskasta viikkoa ja paljon on tapahtunut näiden parin viikon aikana, niin tehdään tämmönen lyhyt höpöttely nyt tästä, että mitä tässä oikein on tapahtunut. Ja aivan ensimmäiseksi sanon, että oon irtisanoutunut töistä, eli kalahommat nyt jääpi taas taakse, eli otetaan tuosta kuvitteelliset hanskat ja laitetaan kuvitteelliset naulaan, eli kalahommat jää nyt taaksepäin. Ja nyt tässä sitten, mitä on kiirettä ollut? Ensimmäisen viikon ramppasin työhaastattelussa ja sopimuksella kirjoittamassa YMS. Viime viikko oli taas aikainen aamuviikko, eikä kolmelta joutuu heräämään, niin ei suoraan sanottuna illalla kyllä jaksa. Jaksa sitten, tai illalla töistä tullessa, niin töihin tulon jälkeen, niin ei kiinnosta istua, eikä jaksakaan istua tietokoneella, kun sitä istuu vaan sohvalla ja pilkkii, että milloin sitä pääsee nukkumaan, että melkein pikkukakku sen jälkeen on saanut mennäkin sitten. Makaroniko missä on? No siellähän sitä sulla lautasella on. Niin. Mutta tosiaankin niin on viime viikko oli niin raskas, että ei ole kyllä jaksanut yhtään näitä hommia tehdä. Ja tämäkin viikko on kiireinen, mutta näitä nyt etsitään väkisin väliin tässä, että milloin kerkeän pikkusen videota tekemään lyhyesti. Ja mulla alkaa tunnin päästä taas kouluhommat, niin tässä nyt on tämmönen lyhyt. Ja varttitunnin päästä tulee tässä remonttimiehen käymään. Niin. Tässä on tämmönen sopiva väli leiviuunia lämmittäessä, niin milloin kerkeä hetkeksi höpöttelemään. Mutta ollaan tosiaan askel menty eteenpäin sitä kohti sitä unelmaa, että näistä retkeilyhommista saisi tehtyä itselleen kokoaikaisen työn. Elikkä irtisanouduin tosiaan tuosta päivätyöstä, niin siinä 2,5 vuotta olen nyt tuossa kalanleikkuuhommissa taas. Ja alkaa se työ tuntumaan silleen, että aika tutulta ja ei siinä silleen niin kuin itsellä ole enää kehittymistä hirveästi. Ja sinänsä niin kuin ei enää, tämä tuntuu, että ei ole enää niin kuin annettavaa siihen työhön. Ja no joo, kyllähän sitä niin kuin vätkyttelee silloin sitä työtä, että tehdään nyt niin kuin työpaikka tässä, mutta sitten tuo terveyshomma alkoi itsellä olemaan semmoinen, että siellä kuitenkin kylmässä hallissa, kylmässä touhutaan, niin se ei sitten tälle meikäläisen voinnille oikein ollut hyvästä. Ja sitten kylmiin pöytiin, kylmiin koneisiin siellä nojailee, niin suoraan sanottuna oli illalla kotona aina vittumaisella tuulella. Väsynyt, kipiä, pahalla tuulella, niin ei se oikein. Se rupesi ottamaan itsellä niin luonnon päälle, että kun aina kotona vaan änkyröi ja huutaa ja kiukuttelee ja on niinku perseelle ammuttu karhu. Nimeltä siihen pitää nyt muutos saada ja vastaan tulikin sitten työpaikkailmoitus, mitä on katsellut jo pitkän aikaa, että milloin tulisi. Ja hain siihen ja pääsinkin siihen, eli näin lyhyesti ja ytimekkäästi, niin pääsin partioaittaan myyjäksi töihin, eli tuohon Oulun toimipisteelle. Ja siellä alkaa ensi viikolla jossain vaiheessa työhommat sitten, eli nyt on 3 päivää vielä, olisi kalahommia luvassa. Ja sitten uusiin tuuliin, uusiin kuvioihin. Ja olen kyllä siis todella innoissani siitä, että pääsee nyt tekemään tätä niin kuin omaa intohimoa ja omaa osaamista antamaan, niin kuin jakamaan muille, niin kuin tällä lailla. Tällä lailla nyt alakuun. Eikä pääsee päivät pitkät siellä touhuamaan retkeilyvaatteiden varusteiden kanssa, mistä itsellä on paljon tietoutta, niin se on kyllä mukava, suoraan sanottuna. Niin, se on. Pikkuhiminen siinä päiväruokaa syöpi samalla, niin siellä on kommenttiraita sivussa. Niin, se syö siitä. Mutta tosiaan, nyt mä pääsen tälleen tätä retkeilyhommaa
tekemään tuota työkseni. Mitä? Niinkö? Kissi. Otahan kissi siitä. Retkeilyhommaa pääsen tekemään työkseni, lisäämään omaa osaamista kaikilla puolin niin kuin tässä hommassa. Ja mikä parasta, niin se on niin kuin vajaata työviikkoa, joten 4 päivää viikossa, niin mulla jää enemmän aikaa sitten tälle tupettamiselle, reissussa kulkemiselle ja kaiken, niin kuin pääse kaiken tekemiselle. Perheelle, pikkuihmisen kanssa pystyy enemmän viettämään aikaa. Ja sitten jääpi aikaa niin kuin itselleenkin enemmän, että kerki jää käydä lenkillä ennen töitä ja kerki jää editoimaan ennen töitä ja kerki jää vaikka käydä kiipeilemässä. Pikkuhiljaa kanssa muutaman kerran käyty Oulussa boulderoimassa ja se oli kyllä tosi mukavaa, mutta kun ei vaan ole sille löytynyt aikaa, niin nyt sitten vaikka sillekin löytyy sitten aika, että pitää vähän liikkumaan paremmin ja satsaamaan itteensä perheeseen, työhön, harrastuksiin, yritykseen, niin kaikkeen ehtii nyt sitten enemmän satsaamaan ja panostamaan, että suoraan sanottuna tuntuu kyllä todella hyvältä, että niin kuin saa vähän aikaa itselleen, muille hommille, mutta kuitenkin ja pääsee sitten kuitenkin sitä, niin kuin sitä omaa juttua tekemään työkseen, niin on kyllä mukavaa. Ja hei, tähän sitten semmoinen välihuomautus siitä, että no tällekin kanavalle, siis minä puhun aina itsekseni kakkakanavasta, eli tämä on vaan semmoinen kanavani minulle, että roiskitaan tänne mitä sattuu ja sylkisuun tuo, niin tämäkin on siis 11 000 tilaajaa tulee täyteen ja valtavat kiitokset teille kaikille, jotka olette tilannut kanavan, jotka seuraatte tätä ja kaikille uusille superkiitoksille, mitä on tullut vanhoihin videoihin, niin suuri kiitos teillekin. Älä mene iskän kameraan. Älä mene isin kameraan. Älä mene. Hyvä. Ei saa mennäkään isin kameraan. Pö. Älä. Älä tule kameraan. Ei saa tulla kameraan. Ryhmitkö ne tänne? Mutta tosiaan, kiirettä on pitänyt kovia aikoja. Se flunssa, mistä puhuin viime videolla, niin vieläkin vähän ryvittää, että sen kanssa taistellaan tässä vielä. Ei ole kuumetta muuta, mutta pikku yskää, ei ole enää kurkkukipua. Tuo ei tuti. Niin. Tuo ei tuti muun maiksi. Joo, se ei ole kuuma se kamera. Ei. Ei, mutta tosiaankin niin. Kaiken näköistä on tapahtunut. Kalahommat sai heittää nyt, että saa heittää pois vähäksi aikaa ja pääsee tekemään sitä, mistä oikeasti tykkää ja työkseen. Niin, joo, niin se on kyllä, tuntuu mukavalta. Mutta mä en tämän pidempään tällä kertaa jaarittele. Kiitos kaikille, kun katsoitte. Tää oli hyvin tämmönen lyhyt ja ytimekäs pätkävideo, että yritetään sitten tuota, eläpä mene kamera eteen. Yritetään sitten tehdä tuota viikonloppuna vähän parempaa kontenttia sitten, kun on taas aikaa, kun vähän rauhoittuu. Mutta kiitokset kaikille, valtavat kiitokset teille ja nyt minä alan tätä varmaan kohta editoimaan ennen koulupäivää, mutta se on semmoista se. Mutta ei sinne. Kiitokset kaikille ja seuraavaan kertaan. Heippa. Sanottiin Tiitus näki. Hei. Hei Tiitus. Hei.